se maukas peli, kun pakka uudella autolla syötä tänne, että teitä menemään. Tosi mukava kampe ollut kyllä. Yeah. Tässä on pari viikkoa tuotettu autoon ja kohta 10 tonnin mittarissa, niin ei voi kuin peukkua näyttää. On, ei oo moitteita. Ei oo minkäänlaista valloa, ei milipatusta palapatusta ylimääräistä kuulu. Vanhalle pohjallehan se on tehty ja sitä on sitten vähän, näin minä ymmärrän, että se on vanha peruspohja ja siitä on sitten vähän jalostettu tuoreen päin. Siinä mielessä luotettava vastaan. Isäukko on niin 90-luvusta asti IVP:n kanssa touhunnut ja ei ole mitään pahaa sanottavaa ollut. Vaikka Kajaanissa ollen siinä ei merkkihuoltoa ole, mutta kun meillä on Iisalmissa DT-huolto ja Tupoksella Niemikorpi, niin ei tässä ole mitään hätää.